viime viikolla tapahtui Iranissa paljon. Joo. Samaan aikaan kullan hinnassa tapahtui muutoksia. Joo. Miten nämä kaksi asiaa korreloi toistensa kanssa? No kullan hintaa tietysti uutiset ajaa aina sinne väriä. Ja se tuo sinne aina pientä muutosta. Mutta isossa kuvassa kullan hintaa ne ei muuta. Koska kullan hinnan ajurit on kuitenkin isommissa asioissa, jotka tulee rahapolitiikasta. Ne tuo sinne päivittäisesti semmoista elämää siihen käppyrään, kun sitä katsoo, kun se miten se elää ylös alas. Niin se tuo sinne sitä. Ja tietysti tämmöiset geopoliittiset jännitteet, mitkä on niin kuin erityisesti kiristyneen nyt kevään aikana, niin ne tuo sinne myös oman värinsä. Mutta tämmöiset lyhyet viikon sisällä tapahtuvat muutokset, niin ne ei ole semmoisia merkittäviä muutoksia kuitenkaan. Muuta kuin siellä muutamien päivien sisällä tapahtuvia hyppyjä. Mutta se iso kuva kullan hintaa, jos katsotaan, siellä merkittäviä ehkä vuoden takainen keskuspankkien tämä tieluokituksen muutos on, joka vaikuttaa asiaan. Keskuspankit ostaa sen luokitusmuutoksen vuoksi. Se tukee sitä hintaa erittäin hyvin. Niin. Ja sitten tämä, mitä keskuspankit ja valtiot on rahapolitiikkaa, talouspolitiikkaa tehneet. Ja suurimpana ajurina kullan hinnalle on kuitenkin se rahan painamisen määrä. Niin, isossa kuvassa vaikuttaa moni muu asia. Joo. Mutta tuommoiseen pieneen heilahteluun, niin miksi se tulee edes pienesti vaikuttaa se, mitä Iranissa tapahtuu, niin kullan hintaan? No se on sijoittajien niin kuin reagointia siihen, markkinoiden reaktio siihen, että kun siellä kiristyy, niin ihmiset lähtee ostamaan kultaa ja sitten jos se näyttää, että se lientyy, niin sitten ne myy niitä. Että kullan päivänmarkkinan arvohan on siellä 100-200 miljardin välissä per päivä, josta noin 70% on tietysti näitä erilaisia paperituotteita ja loppu on sitten fyysistä. Ja se ajaa sitä päivittäistä hinnanmuutosta sitten, niin kuin sanotaan, että lyhyen sijoittajien niin kuin toimintaa. Onko nämä sijoittajat, mistä sä puhut, niin semmoisia, jotka siirtää niin kuin miljoonien, 10 miljoonien, 100 miljoonien sijoituskassaa, vai onko ne semmoisia piensijoittajia, joita on hirveä määrä, mutta ne tuhansia euroja vaan sijoittaa? Kyllä siellä on isot massat yksittäisiä kuluttajia ja kun siellä on sitten myös erilaisia strukturoituja tuotteita, eli se on kuluttajat ostaa esimerkiksi jotakin kultarahastoa, rahastot ostaa sitten sitä fyysistä sinne taustalle, että siellä on tämmöisiä tuotteita ja sieltä se kysyntä syntyy sitten sinne markkinaan. Ja silloin kun se hinta nousee, niin sehän tarkoittaa, että ostajia on enemmän kuin myyjiä. Ja kyllä se, niin kuin se markkinan päivittäinen hintavaihtelu tulee siitä kysynnän ja tarjonnan suhteesta. Ja sitten se, minkä takia ne sijoittajat sijoittaa silloin, kun Trump lähtee lisää räiskimään, niin on se, että markkina on epävakaa ja ne haluaa sitä turvaa. Nimenomaan turvaa, joo. Fyysisen kysyntä nousee koko ajan ja tällä hetkellähän tilanne on se, että Euroopassa varastotasot on hyvin matalat fyysisessä metallissa. Lontoon metallipörssillä historiallisen alhaalla ja yhtä lailla on Yhdysvaltojen puolella COMEXin varastot historiallisen alhaalla. Että Aasia ostaa kaiken, minkä saavat irti ja no Kiinalla on vientikiellotkin nyt päällä, että sieltä ei saa ulos tuoda enää kultaa eikä hopeaa. Niin, että ne vaan ostaa. Ne vaan ostaa, joo. Mihin se ajaa sitten maailmaa, jos kulta keskittyy yhteen paikkaan? Niin, sittenhän Kiinaa jossakin vaiheessa syytetty, se oli Reutersin uutisissa 25 keväällä, että onko Kiinalla jopa ajatus se, että juani taattaisi kullalla, että palattaisiko kulta kantaa. Että se oli Reutersin uutisissa tuossa vuosi sitten suunnilleen. Tämmöinen, jokahan tietysti olisi läntiselle maailmalle niin sanotaan taloudellinen ydinpommi oikeastaan. Koska sitten se ajaisi siihen, että kaikki muukin joutuisi tekemään samaa. Kiinnittää valuutat sitten kultaan. 71 vuoteen saakkahan oli Yhdysvaltain dollarikin kultaan sidottu. Ja
Silloin se purettiin. Tähän saakka siitä on puhuttu, että se on vähän niin kuin historiallinen jäänne. Suomenkin pankilla on 44 tonnia kultaa